niin. Joo, joo, hei, kiitos, kiitos. Eikö sunkin frendit ole saanut tätä? Joo, on itse asiassa Myyrmäessä, ei sit ole kauan, pari kuukautta sitten. Vartija teki epäoikeudenmukaisesti ja vähän niin kuin käytti voimankäyttöä, ja sitten kaveri kuvasi sitä, ja sitten vartija vaan tuli ja suikutti pippuriruisketta siihen. Ja sitten se oli viikko kesti, ja se oli hiuksissa. Ei saanut kestääks pois. Tämän viikon? Siis mä sanon, onneksi sulla ei ole hiuksia, jos olisi ollut hiuksia. Siis kannattaa kaljuuntua. Se on hyvä pointti. Kyllä. Hei, puhutaan vähän teistä. Teidän biisissä muun muassa siis niinku hehkutetaan Osama Bin Ladenia ja terrorismia kepapaikassa. Hei, come on, eikö se ole vähän niinku too soon? Joo, no siis tiedätkö, sanotaan näin, että mä itse lähi-idästä. Ja mä tykkään, tiedätkö, huumorissa tiedätkö, ei saa olla mun mielestä rajoja hirveästi. Me vietään hauskaa, me tehdään, tiedätkö, kaikki parhaat koomikot, ne on semmoisia, jotka käyttää, ei ole mitään rajoja huumorissa. Se on meidän oma juttu, tiedätkö, inside-huumori. Mutta te myöskin kannustatte, koska nyt tämä kaljuntunut nelikymppinen setä tässä on paheksuu, niin tehän kannustatte nuoria esimerkiksi tekemään. Te olette jakanut nuorten tyttöjen herutusvideoita, alaikäisten tyttöjen herutusvideoita. Herra jestas! Okei, no niin. Ja niin kuin, miksi? No niin. Okei, mä selitän. Koska nyt aiheena on demokratia, mä sanon. Mä niin kuin räppigeemin Jokeri, mulla oli vihreät hiukset vähän aikaa, sitten mä otin sen pois, tiedätkö? Ja Jokeri on semmoinen, joka haluaa jakaa demokratiaa hullulla tavalla. Ja mun tapa on jakaa, tiedätkö, mun maisteri seuraa 1% suomalaiset, yli 50 000 ihmistä päivässä. Ja ne päättää, mitä ne haluaa nähdä siellä. Ne lähettää mulle. Mä niin kuin, tiedätkö, dark webin ylläpitää. Mulla on oma internetti ja mä niinku palvelimen ylläpitää ja mä laitan kaikki mitä jengi lähettää mulle sinne. Niin, mutta sä näytät siellä esimerkiksi semmoisia, missä nuoret alaikäiset niinku riippuu jostain ja meinaa kuolla melkein. Joo, niin Dudes on Jackass juttu, mitä TV:ssäkin näkyy. Mä en ole vastuus siitä. Sä jaat niitä. Niin, mä jaan sen, mutta mä jaan sitä, mitä ihmiset haluaa. Se on demokratia. Se on hullu demokratia, mutta se on. Eikö pitäisi sanoa niille lapsille, että älkää menkö roikkuu sinne? Mä oon sanonut niille, mutta tiedätkö, mä en voi sille mitään. Mulla löytyy kuvakaappaus. Mä voin näyttää. Hei, keski-ikäistä nelikymppistä kaljua kiinnostaa se, että mulla loppui idealismi kauan sitten, niin mitä helvetistä voi tehdä rahaa? Siis, millä te saatte fyrkkaa? Siis jengi aina luulee, että kaikki artistit tienaa paljon rahaa täällä. No se riippuu ihan, mitä sä teet sen, mutta YouTubessa mä sanoin, että tubettajat, ne tekee yhden mainosvideon, kun täällä joskus Lindemankin ollut, se on sanonut, että saa 3000 euroa, joku jaffalpullo näkyy se tubevideossa. Ei meillä ole semmoista. Me saadaan hyvällä tuuri 3000, jos saisi monta miljoonaa näyttökertaankin videon, niin sit sä voit saada ehkä saman verran kuin yksi semmoinen Lindemannin mainosvideo, tiedätkö? Ei sillä tienaa. Musiikilla ei oikeasti tienaa. Spotifyssa on enemmän rahaa, mutta ei YouTubessa. Hei, kiitos teille. Se oli hieno biisi. Kiitos.